No niin, hyvää huomenta. Mulla ei nyt paljon ole uutta, kun työt on kesken, mutta teillä saattaa olla jotain kysyttävää. Onko aikataulu nyt sitten se, että perjantaina aikana viimeistään ilmasto- ja maahanmuuttopolitiikasta pitää saada sitten jonkinnäköisiä hallitusohjelmakirjauksia kasaan, että neuvottelut voivat muissa pöydissä jatkuu? No niin, eilen määrittelin, että ne päälinjat pitäisi olla selvät, jotta voidaan mennä eteenpäin. Se on hyvä, että on tavoitteita, on aikatauluja, jotta pitää saada valmista. Ja iso työ, paljon neuvoteltavaa, vaikeita asioita, mutta hyvä, että on jotain tavoitteita. Nyt sitä on pohjustettu näitä ratkaisuja täällä pitkään, ja nyt on sen aika, että päälinjat pitää pystyä rakentamaan. Onko se realistinen aika? No se nähdään tänään, huomenna. Miksi maahanmuuttopöydässä ei neuvoteltu eilen lainkaan? Tiikka Purran mukaan tässä tulee kiire, jos perjantai on sen takana. Taisi olla syy se, että perussuomalaiset oli järjestänyt päivälle muita kokouksia niin, että he siinä aamupäivällä aikana se ei ollut mahdollista. Iltapäivällä oli eduskunnan työtä. Että se johtui tästä. Kyllä. Näyttääkö siltä, että tässä neuvotellaan tänään ja huomenna yötä myöden mahdollisesti? Ja onko tuo ehdoton tuo perjantain deadline sille, että näissä asioissa pitää saada joku valmis asia aikaan? Minusta ollaan nyt siinä vaiheessa neuvotteluja, että otetaan pitkät päivät käyttöön ja tarvittaessa voidaan myöhäänkin neuvotella. Nyt on ratkaisujen aikoja ja katsotaan, missä ollaan sitten perjantain aikana. Joskus voi olla niin, että on päästy niin pitkälle, että on hyvä ottaa joitakin lisäaikoja. Ja onhan, siis kun muut neuvottelut on vielä kesken, niin kyllähän siellä täytyy viimeistellä, täytyy jatkaa, täytyy neuvotella. Mutta pitää olla sellaiset päälinjat löytynyt, että voidaan jatkaa, että siihen uskoa. STT-tietojen mukaan vapaaseen sivistystyöhön, eli muun muassa kansalaisopistoihin mukaan vaillaan leikkauksia. Miten kommentoitte tätä, mitä mieltä kokoomus on tästä ja miten se sopii siihen, että koulutuksesta ei leikata? Koulutus on täällä näissä neuvotteluissa yleisesti hyväksytysti suojassa, mutta mä en ota yksittäisiin kohtiin kantaa. Ne on talouspöydän ratkaisuja ja ne on sivistyksen pöydän ratkaisuja. Kokonaisuus ratkaisee, että miltä se näyttää, mutta yleisesti ottaen koulutuksesta, osaamisesta, tutkimuksesta, tieteestä pidetään huolta. Katsotaan sitten yksityiskohdat. Perussuomalaiset ajaa kiristyksiä myös työperäiseen maahanmuuttoon. Onko kokoomus ja muut puolueet täällä valmiita kiristämään työperäistä maahanmuuttoa, kun tiedetään, että Suomessa muun muassa hoitoalalla kärsitään niin sanotusta työvoimapulasta? Suomessa on krooninen työvoimapula ja se, mikä on asetettu tavoitteeksi, on se, että järkevä työperäinen maahanmuuttolinja löytyy. Siitä neuvotellaan. Sitten Iltalehden täältä vielä yksi. Kuinka paljon neuvotteluiden tunnelma muuttui tämän päätöksen myötä, että ensin neuvotellaan ilmasto- ja maahanmuuttopoliittiset kysymykset? Kiristikö se tunnelmaa? Ei, koska oli joka tapauksessa selvää, että tällä viikolla näistä asioista neuvotellaan. Perussuomalaisten toiveista nyt vaan tiivistettiin näihin kahteen kysymykseen, mutta ei se muuttanut sinänsä muuta. Nyt keskitytään niihin. Jokainen tiesi, että nämä päivät tulee, milloin näistä vaikeista kahdesta asiasta ryhdytään puristamaan yhteistä linjaa. Ja varmaan se on kiristänyt ajatuksiinsa itse kullakin. Vähän taitaa talon ulkopuolellakin olla niin. Sitten Maikkarille viime kysymys. Mikä tällä ilmastopöydässä, mikä siinä on kaikista suurin kiistakysymys? En osaa sanoa sitä niin tarkkaan, että mikä on kiistakysymys. Tavoite on se, että saadaan päästöt laskuun ja talous kasvuun ja miten se yhdistetään niin, että ihmisten arjen kustannukset ei kohtuuttomasti nouse niin, ja kilpailukyky ei heikkene, niin siinä on tekemistä, mutta on siellä ratkaisuelementtejäkin on. Hyvä. Kiitoksia oikein paljon kaikille. Kiitos.